Tämä on Delta Airlines lento 4202 JFK:n kansainväliseltä lentoasemalta New Yorkista Washingtonin Dulles lentokentälle. Minä olen lentokapteeninne Piantonen. Minä olen perämiehenne Proffa. Sillä varauksella, että Proffa ei koske mihinkään. Se voi tarkkailla, että toi äänitin ei sammu kesken kaiken, mutta... Joo, mä uskon, että mä sen osaan. Peli on siis Flight Simulator 10. Tämä oli oikein hienosti. Me saatiin eri tavalla molemmat samaan aikaan, niin tässä oli se tappelu tuli käytyä. Tai mä en tappele siitä, mutta jotkut tappelee siitä, että pitäisikö okay. olla nyt kumpa. Mä en tiennyt tästä. Joo, tämä niin sanotaan, että se on X tai 10, niin sitten mikä se on. Onneksi ne ei tehnyt siitä Windows X. Onko sitten mäkin käyttäisi OS 10? On. Onko se jollekin niin? Virallisesti se on niin. Ai joo. Mä en edes tiennyt, että se on. Tai ei mulla käynyt mielessä, että se olisi 10. No loogista, 9 oli ennen sitä. Tää on ehkä, tää on siis 9 vuotta vanha simulaattori, jota mä oon modannut tosi pitkälle. Siis kaikki mitä näette tässä, niin on modattuna. Paitsi noi rakennustekstuurit, niin kuin ehkä näkee, ne on aika paljon ankeampia kuin mikään muu. Oikeassa Flight Simulator 10 ei oo oikeata liikennettä. Ne piti kaikki laittaa itse. Tekstuurit on vaihdettu tosiaan. Ja sitten lentokonekin on lisäosa. Tää ei ole semmonen HC-lisäosa. Mulla on semmosia, jos tulee ihan niinku Boeingin oikeet dokumentaatiot, et joi lennä tästä. Mut tää ei oo ihan sellainen, koska mä en oo nyt niin kauheasti vielä ehtinyt treenata, kun mä oon vasta innostunut pari vuoden tauon jälkeen uudestaan. Niin, voi ehkä huomaattekin, että framerate ei ole mikään kauhean mainittava. Se johtuu siitä, että koneessa on kyllä vääntöä, mutta tää ei enää handlaa tää simulaattorin moottori, kun tää on näin pitkälle odottu. Mutta tää ongelma on lähinnä isoilla lentokentillä. Et muuten tää on ihan jees. Ja nyt etenkin, kun mulla on niinku nää realistiset niinku oikean elämän liikenteet, niin täällä on niin helvetistä näitä koneita, että se lähinnä aiheuttaa sen, miksi on näinkin jumissa. Onko se näillä asetuksilla pelannut teillä aikaisin? On. Hyvä. Oi. Aattelin vaan. Joka kerta. Hyvä. Mutta niin, tää on Boeing 757, mun suosikkikone tällä hetkellä. Se on niinku tarpeeksi iso, että se on vakaa, mutta tarpeeksi pieni, että se on aika ketterä kone. Ja tosiaan kaikki pimeänä ja kylmänä, joten lähdetään konfaamaan sitä käyntiin. Mä en selitä kaikkea, mitä mä teen, vaikka mä periaatteessa pystyisinkin, mutta meillä on niinku 1,5 tuntia lentoaika portilta portille, niin meillä menisi niinku semmonen 3 tuntia tähän hommaan, jos mä rupeisin selittää kaiken, mitä tapahtuu. Sinänsä tota on ihan kiva katsoa tätä pätkivää diashowta, koska tää oli tällaista silloin, kun tää peli tuli. Joo, silloin jengi... Mä ostin tämän pelin aikoinaan silleen, että mun koneessa piti olla tarpeeksi hyvät speksit, mut no, ei se toiminut. No mut ne minimivaatimukset olikin vähän sellaiset, että ne oli muka toimii näillä, mutta ei se ollut sinne päinkään. Joo, ja sit siinä oli niin kun myöskin ihan sellaista, että tää oli suunniteltu Vistalla, ja Vista ei ollut silloin vielä julkaistu. Joo, ja myöskin tää vei ihan kauheasti kovalevytilaa, varsinkin jos tätä rupes modaamaan, että nytkin tää on niinku... Nyt se ei oo enää ongelma, että tää on niinku tyylin 25 gigaa joo, kovalevyllä. Mut silloin oli. Silloin oli. Siis tää vei niinku pelkkänä pelinä 13 gigatilaa. Niin. Nykyäänhän se on ihan... Nyt mulla... Kärpäsen kakka vaan niin, se 13 gigaa. Niin, tää tulee mun teräseltä kovalevyltä, että... No niin. SSDlle en laittais, kun se on mulla vaan 120 gigaa. Pitäis ehkä päivittää joo, jossain vaiheessa. Siis... kun ne alkaa olla noilla pelikoneillakin, siis konsoleillakin tätä kokoa niin. Peliasennukset. Tässä on myöskin modattu se, niin kuin kuuluu taustalla, radioliikennettä, joka siis on ihan noi AI-koneet lentelee, niin se korreloi ihan, että mitä siellä oikeasti tapahtuu ja sitä voi seurata. Tässä, onko se jotain vanhoja äänitteitä vai onko ne jotain ihan... Nämä on äänitetty tätä varten ja se onkin huimaa, että tässä on niin kuin tuhansia lentokenttiä, lento,
lentoyhtiöitä ja tällaisia, jotka niin kuin... Mitä tämä peli maksaa uutena? Ei tätä enää saa uutena. No silloin. No silloin se oli se, mitä nyt uudet pelit maksaa. Okei. Okay. Mä ajattelin, jos tämä olisi joku megalomaaninen, hullun kallis joku tyyli kuin nämä fotarit. Kun tässä on niin paljon kuin minkä. Joo, yes, mutta se on jännä, että nämä kaikki niin kuin oikeat lentoyhtiö-jutut, että ne puhuu oikeasti niin kuin Air Canada ja Eagle Flight, niin ne on kaikki lukittuna, koska tässä ei ollut oikeita liikenteitä tuu mukana, koska niillä ei ole lisenssejä. Mutta ne on äänittänyt ne kaikki, ja sinne saa auki sellaisella apuohjelmalla. Okei. Siinä myöskin se on hyvä se apuohjelma, koska toinen asia, mikä tässä on ärsyttävää, mä oon nopeuttanut noita puheita kaksi pykälää. Okei. Koska ne kun puhuu tämmöisessä paikassa, missä on paljon liikennettä, koska se ei ole niin kuin varsinaisesti, jos käyttää noita kuvitteellisia liikenteitä, niin tässä on niin kuin 5 lentoyhtiötä, jotka painaa, ja niitä on tosi vähän niitä koneita. Ja silloin se ei ole niin iso ongelma, että niistä kestää näissä radioliikenteissä ihan hullun kauan. Mutta nyt kun tätä liikennettä on näin paljon, se on tosi rasittavaa, kun yrittää päästä väliin niin kuin sanoa, että hei, mun niin kuin pitäisi nyt niin kuin saada tämä lupa laskeutua. Ja siis puhuuko sen tässä itse kuvitteellisesti? Joo. Eli sä painat jotain nappia, niin se antaa sen puhua. Okay. Mutta me ei ole ihan vielä siellä asti. No ei varmaan ihan. Meidän kone ei ole pelkeä. Eikö tankan? Tällä kertaa mä oon tankannut jo. Tämä on hyvä. Ja joo, mulla on mun tablettiläppärissä on... Auki aika paljon kaikkea. Olen tehnyt siis paljon konfia tämän lennon eteen ennen kuin simulaattori edes aukeaa. Mä oon hakenut lentokenttäkartat, tiedot tästä lennosta. Ja sit mulla on nämä lentokenttien kaikki parametrit, että pystyy nousemaan ja laskeutumaan hyvin. Ja sit mulla on tietysti tämän koneen itsensä checklistit. Mutta tämä on siis niinku ihan älyttömän realistisesti toteutettu nämä flight simulaattorit ylipäätänsä, koska sen 2004 aikaisemman pelin pohjalta tehtiin tota, niinku, siis toi Malmin ilmailukerho oli rakentanut semmoisen simulaattorin tommoseen vanhaan tota, lentokoneen runkoon. Ja ne käytti ihan sitä treenaamiseen sitä peliä. Joo, sitähän nämä 2000, tai vuoden 2001 lentokaapparithan käytti 2004, vai oliko se 2002 silloin, vai jotain, kun ne jotenkin meni, nämä vuodet ei ihan korreloi. Joo. Mutta Microsofthan pyysi sitä kauheasti anteeksi, vaikka eihän se nyt niiden vika ole, ja poisti, tai ne antoi semmoisen patchin, millä saa ne tuplatornit pois. Kuinka monta tyyppiä sen jälkeen sillä tässä pelissä ajeli niitä päin? En tunnusta mitään. Kyllä. Mutta siis tää toimi tosiaan aikaisemmillakin käyttöjärjestelmillä kuin Vistalla, mutta ei kovin hyvin. Joo. Nyt tää pyörii Windows 7. Kyllä tää toimii hyvin. Et nyt vaan kun toi niin raskas toi lentokenttä näillä konfeilla, niin... Jos sä ostit tän X, niin sun ei tarvinnut ihan pohjalta aloittaa tätä harrastusta, että jos sulla oli ennen sitä ollut 0.4 ja sulla oli siihen ostettu lisäosia, niin osa niistä kävi tässä. Mutta nimenomaan osa. Niin. Suurin osa varsinkin niistä edistyneemmistä ei toimi. Joo, näinpä. Et mulla on siis mulla on 2004 vielä lisäosia, ja sehän se onkin tässä, että tämä harrastus käy nopeasti kalliiksi, sen takia nämä lisäosat maksaa ihan saatanasti. Varsinkin ne vähänkin realistisemmat. Mutta siis tätä on ihan törkeästi niinku päivitetty grafiikallisesti, ja ominaisuuksia tullut hirveästi. Ja tosiaan siis kone, joka 04, pyöritti 04 hyvin, niin saatti hyvinkin kyykähtää tämän X:n kanssa. Tässä on tämä lentotietokone, mikä nykyään on kaikissa koneissa ja se on standardoitu. Se ei ole tässä realistinen, se on hyvin yksinkertaistettu, mutta kuitenkin sitä käytetään aika paljon tässäkin
systeemistä on itse asiassa tosi vaikea käyttää jopa siihen pisteeseen, että kuulemma oikeat lentäjät vähän tuskailee ton systeemin kanssa, että ne on usein vähän silleen, että mitä helvettiä se nyt tekee. Voiko tuolla soittaa äidillä? Voit se koittaa. Mutta sama toiminnallisuus tässä pelissä on kuin niissä aikaisemmissa, että sä voit missä vaan maailmalla lennellä, miten vaan vapaasti. Joo, paitsi että itse asiassa tässä on enemmän, tässä pystyy vapaammin lentämään. Ja vielä koska 2004 oli se, että siinä se maapallo oli kaartio. Okei. Eli sä et voinut lentää napapiireille, kun se rupesi sitten googlaamaan. Okei. Tässä maapallo on pallo. Joo. Niissä aikaisemmissa oli lentokoulu. Tässäkin on. Joo, mutta se on vähän erilainen. Joo. Se on niinku tehtävämuotoinen, kun se oli tehtävämuotoisempi. Et ennen ne oli vissiin, oliks ne ennen siis niinku luentoja, missä sä istuit? Ei, kyllä ne aina on ollut tota, noita, mä laitoin nyt jo noin vaipat alas, ja sit mä säädän nyt, toi lentotietokone on tässä, se siinä on hyvä, että tässäkin on se toiminnallisuus, että näyttää mulle noin, se laskee tämän koneen paino, ja sit se kertoo kaikki noin relatiiviset nää nopeudet, et 220 on meidän flapsien, eli laippojen maksimitoiminnallisuus, niin säädetään se meidän tota, lähtönopeudeksi. Hetkinen, mitäs peliä sä pelasit siellä tuolla Assembly? No se on just tää. Mut onks siinä, se tää X? On. Okei. Okay. Mut siinä oli ne ei kauheasti toiminut ne ne ei toiminut ne tietokone, tai siis ne ohjaimet. Niin. Joo. Mutta siis tässä käydään 12 niin kuin tehtäviksi muotoiltua oppituntia, jossa tosiaan neuvotaan kaikki perustoiminnot ja vähän edistyneempääkin lentämistä. Joo, mä oon tosi edistynyt, mun ei tarvii. Ensin sä tosiaan, onko sä sitten käynyt koskaan niitä kursseja tässä? En. Okei. Okay. Koska siinä alussa tosiaan käydään heikommilla, tai siis kevyemmillä lennokeilla, ja sitten mennään siis vähän raskaampia. On mä joskus aikanaan ja vähän niitä, mutta tota, nyt minä otan yhteyden lennonjohtoon. Ota, kuunnella. Squawk 42, I guess it was 4274. United 1202, heavy. Kauhean malttamattomia noin. En mä nyt vielä. Mun täytyy saada toi, no nyt. United 1202, heavy. Tässä on tosiaan. Mutta siis noin, toi tahti on tosiaan, koska aikaisemmin se oli sille United 1202 Heavy, read back correct. Se sille, ei kestä, puhu nopeammin, koska oikeasti lennonjohto puhuu tosi nopeasti, koska varsinkin kiireisille. Mutta tosiaan tässä on vapaan lentämisen lisäksi paljon tehtäviä, joita hyödynnetään tosi paljon. Onko se kuinka paljon itse tehtäviä tehnyt? Siis joskus aikoinaan, mutta nykyisin mä tykkään tehdä, niin kuin tässäkin tapauksessa, mä katon oikean lennon, joka on semmoinen reitti, minkä mä haluan just silloin lentää. Joo. Ja tota, sit mä lennän sen. Joo. No onneksi nämä alku niin kuin tutorialit kaikki voi ohittaa, että voi lähteä suoraan lentelemään. Joo, se on hyvä, koska tota noin,
Se on vähän ärsyttävää, jos... Ne tehtävät on myös jaoteltu vaikeustason mukaan. Sä voit sieltä vapaasti valita helpompia tai vaikeampia. Climb and maintain 6000. Joo, eli sitten mä... Meidän siis alku lentokorkeus on 6000 jalkaa, eli mä säädän sen meidän... Niitä on myös tosi laajasti, niitä tehtäviä, että niinku ihan laidasta laitaa. Onko sä lähinnä lentänyt näillä matkustajille? Joo. Joo. Koska siellähän sä voit, niitä on ihan todella paljon. Muutamia esimerkkejä, niin sä voit lähteä etsimään Bermudan kolmion kadonnutta jettiä, lentää matkalentoja. Joo, mutta sen mä voin tehdä muutenkin. Sen mä teen esimerkiksi ihan kohta. Näytöslentoja Pariisissa muun muassa. Ne on tosi rasittavia. Tai jossain Red Bull City Flight, jossain tämmöisessä lentokoneessa. Se varsinkin on rasittava. Nyt meidän täytyy... Niin kuin mä pyydän, että annas meille lupa mennä kiitoradalla, niin missä helvetissä me ollaan? Elikkä tossa on... Tuossa on niin kuin A, ja sitten V on suoraan, okei. Okay. Mä oon siis ladannut, sen takia miksi mä tykkään, vaikka jenkkiä vastustankin konseptina, niin mä tykkään lentää tässä jenkeissä sen takia, että FAA:lta, eli paikalliselta ilmailuviranomaiselta, saa kaikki lentodokumentaatiot. Joita ne käyttää ihan oikeastikin lentokoneessa, eli mun ei tarvii... Tähän saa semmonen progressive taksi, missä se piirtää reitin sulle. Joo. Tonne, mihin sun pitäisi mennä tai niinku rullata. Mutta mä tykkään simuloida kunnolla. Tähän on vähän niinku GTA. Sä voit lentää millä vaan, missä vaan, miten vaan, mihin vaan. No joo, siinä mielessä. Okei, me ollaan tuolla. Jostain syystä me ollaan... International Arrival Terminal. No, ei mä oo mitään, sä haluaisit siellä. Tää on ongelma, mitä ei oikeassa elämässä niin kauheasti oo, että missäs mä oon täällä lentokentällä. Tässä kun laittaa vaan, että asetat tää kone tälle portille, niin sitten sanon, että no missäköhän se sitten on, koska se ei näy näistä. Tässä näkyy vaan, että nää taksitiet, elikkä siis rullaa nää... missä kuljetaan. Taksi on se, kun kone liikkuu. Ja sitten otetaan taas yhteyttä lennonjohtoon. Pyydetään lupaa mennä radalle. Muuttuko sää siinä aikaisemmissa versioissa? Joo, musta siinä ainakin 2004 oli myöskin toi. Tässä on nyt semmoinen, että se niinku menee oikean säätilan mukaan. Se päivittää sen 15 minuutin välein. Joo, ja täällä on myös ilmakuoppioita aikaisemmissa ei ollut. Joo, niin on tää joskus täristää oikein kunnolla. Mitäs lennonjohto puhuu silloin, kun sä oot syöksymässä maahan? Ne ei kauheasti veli. Eikö? Ei. Se tässä on, tässä ei pysty julistamaan minkäänlaista hätätilaa. Mikä on? Okei. Okay. Okei. Okay. Nyt siis normaalisti mä seuraan, katon tätä karttaa ja seuraan noita, mutta nyt tuli niin monimutkainen reitti ja mä en halua käyttää siihen hirveästi tämän videon aikaa, niin nyt mä laitan ton Progressive Taxin päälle. Eli automaattilennolla. Ei, kun se näyttää noin. Se näyttää tossa, että mihin mun pitää mennä. Hetkinen. Miksi mä en näe mitään? Se on toi, mikä tuli tuohon noin tollaset nuolet. Jaa! Mutta toi nyt antokin niin häkellyttävän reitin. Pitääkö... No niinku... Joo. Pitää ensin pakittaa ja sitten... No se on ihan normaalia, mutta se, että miksi me tehdään tommonen koukku tossa? On miksi ei vaan mennä... Se on kielletty ajosuunta vaan. No ei se itseasiassa... Ajo! Se en ollut minä. Joo, joku lähetti vielä viesti, se ei ollut... Ei ollut. Niin, siitä mä olin innoissani, että tää niin kuin Suomikin on mallinnettu tälle kartalle hyvin.
Joo, siis tai kyllä hyvin varmaan, hyvin. Mutta ne lentokentät ei ole samalla tavalla tarkkoja, niin sen takia mä lennän Jenkeissä. Siellä on oikeita kuusia, ja vuodenajatki muuttuu kyllä jokseenkin. Okei, sitten... Vaikka kyllä se onkin suurimmaksi osaksi, niin geneerisiä perusmaisemia. Niin rataviivat ja kaupungit on kumminkin niinku tunnistettavissa sieltä. Joo, ja muistaakseni Hartwall Arena ja Helsingin päärautatieasemalla yksi. Tudi! Mihin me oltiin menossa? 31 right. Sen takia mulla on täällä noin 31 right. Sen kurssi on 351. Mä säädän sen. Sanoitko sä, että lentomatka on se 1,5 tuntia? Joo. Vai on mennyt 1,5 tuntia tähän ilmanlähtöön? Joo, ja sitten jonotetaan siellä radalla, kun jos on ruuhkaa, niin sitten täytyy odotella siellä. Todi! Tää ei todellakaan hätäisen ei pelaajan peli. Ei todellakaan. Siksi mä sanoinkin, että tehdään tämän joskus, kun sulla on vähän enemmän aikaa. Joo. Okei, sitten lähdetään puskemaan takaisinpäin. Pushback. Ja sillä aikaa, ja sitten kun on toi pushback tehty, niin sitten voi ruveta käynnistämään moottoreita. Ehkä radikaalein uutuus tässä pelissä on verkkopelaaminen. Joo, sitä mä en ole koskaan kokeillut. Sä voit myös kanssamatkustajien kanssa niin kuin lentää samaa lennokkia. Tai siis niin kuin pelaajien kanssa. Joo, mutta sitäkään mä en ole koskaan kokeillut. Siis täällä on edelleen kova harrastajakunta. Vaikkakin X-Plane on itse asiassa, eikä X-Plane, on itse asiassa realistisempi simulaatio. Ja sitä kehitetään enemmän, niin tää on silti suositumpi. Ja mä luulen, että yksi iso osa siihen on se, että tässä on oikeiden ihmisten lennonjohto. Että noin niin oikeasti jännitetty. Siinä on toi... Tietokoneet. Niin, siinä on toi puhesyntetisaattori. Ja se kuulostaa aika tylyltä. Myöskin se on tosi realistinen, että sitähän käytetään ihan koulutuksessakin. Okay. Niin se tarkoittaa sitä, että siinä on myöskin sitten toi... Tosiaan verkossa toinen voi olla lentäjä ja toinen voi olla perämies vaikka. Ja sitten toivotaan, että ei ole kauheasti lägi. Niin, sit siinä voi myös valita niinku, vai oliko se niinku, niin siinä voi määritellä, että mitä kumpikin pystyy ohjaamaan, ettei molemmat lätki samoja ohjaamisia. Todi. Sillä lähti vasen, nyt lähtee oikein. Sitten konfataan vähän lisää. Engine feedit. Tuolta. Tonne noin. 17 astetta on meillä koneessa. Voidaan laittaa APU pois täältä. No niin, tästä on julkaistu myös pari eri versiota. Joo, ja viimeisimmäksi tämä on tullut Steamiin. Niin kuin ihan omana versionaan. Okei. Mut se on se on vähän... Tämä ei ole Steam-versio. Ei, tämä on se ihan oikea versio. Se ei ole ihan yhteen sopiva kaiken kanssa. Ja mulla on siis tosiaan kalliin harrastuksen tässä tekee ne lisäosat. Joo. Että mulla on niin kuin... Että mä maksoin muistaakseni jotain parikymppiä. Mä en ostanut tätä ihan uutena. Joo. Niin tästä itse simulaattorista. Tästä on normaali ja deluxe-malli. Joo, tämä on se deluxe. Pelit on identtiset, mutta lisäosat, tai siis ne... Joo, ne on kyllä ihan leluja ne koneet ja muut, mitä tulee tässä niin kuin peruspelin mukana. Okei. Okay. Mut niin, tosiaan mä oon maksanut parikymppiä tästä itse
simulaattorista, niin mä oon käyttänyt varmaan 300 lisäosia. Euroa. Joo. Huhhuh. Ja se ei ole niinku mitään, jos vertaa niinku tosi harrastajiin, että tota noin, tähän saa kulumaan tonneja, tämän modaamiseen. No huhhuh. Mun kallein lisäosa on se 747 kone, joka siis on niin realistinen, että se käyttää Boeingin oikeita noita dokumentaatioita, niin se maksoi 50 pelkästään se lisäosa. Ja. Niin kuin hyvät lisäosat maksaa pelin verran. No, niin netissäkin luki, että että kovin juttu saattaa monelle olla ne lisäosat just. Joo, ja se on niinku, monet sitten käyttää maksullisia vielä niinku kovemman luokan esimerkiksi grafiikkamodeja. Joo. Nämä on ilmaisia nämä, mitä mulla on. Ja itse asiassa tämä, kun ajattelee, no hädintuskinhan tämä ei jaksaa näitäkään pyörittää, mutta ne on vaan tekstuureja. Että se ei niinku kuormita. No, toi on aika aikaa vievää hommaa toi modern. Joo, siis pari päivää mulla meni taas ennen kuin mä sain tän semmoseen kuntoon, että mä viitin tällä jotain tehdäkin. Miten sitä sitten modataan? Sinne heitetään tiedostoja ja korvataan tiedostoja ja sitten jotkut on vähän esimerkiksi noiden tekoälykoneiden eli oikein liikenteen lisääminen, se on aika iso progis. Ja jotkut senkin voi tehdä helpommin, jos maksaa siitä, mutta mä tein sen ilmaiseksi, niin se oli semmoinen päivän homma. Ja tänne. Koska ne täytyy ladata niin kuin yksi lentoyhtiö kerrallaan, niin niitä oli niitä paketteja, tuli jotain 800. Sitten mä ihmettelin, miksi täällä ei ole ketään, ja ne oli oletuksella, se on kauhean pienellä se tekoälylentotiheys. Joo. Tämähän on. Tämä kieltämättä näillä framerateilla, tää on vähän tuskasta tää. Taksi tuossa. Sitä paitsi mä oon muuten taas mukana. Hetkinen, lopetettiinko tää sarja jo? Joo. Mut silloin kun tää oli vielä, niin tää oli maailman vanhin jatkuvasti päivittyvä simulaatiosarja. Tämähän alkoi ihan niinku tosi, se oli 80-luvun, oliko 83 peräti tuli eka? 80. 80, joo, silloin se ei ollut vielä Microsoft Flight Simulator. Flight Simulator oli vuonna 80, 81 tuli Microsoft Flight Simulator. Joo, kun ne osti sen. Microsoft osti tuon. Flight Simulator 2 tuli 83. Aha. 84 tuli jo sitten. Käskettiin pysähtymään, kohta näet syyn. Tai näet sä siis just kuunteli, niin sen näki siinäkin, mutta... Okei. Okay. Aijaa, ei ollutkaan mitään. Se oli joku... Tai semmonen simulaattori jätti kuin Sublogic. Joka se eka versio julkaisi. Se julkaistiin 8-bittiselle kotimikrolla. Kuten mitä näitä on. Apple 2 ja Atari ja Commodore 64. Joo, ja muistaakseni siinä on joku raisaasta. Sä kutsuit sen vähän liian myöhään. Mä en olisi saanut mennä ton radan yli, mutta mä olin jo siellä radalla, kun se kutsui sen itse näkkiä. No, toisaalta siihen oli laskeutumassa just tuolla radalla joku. Sitten Microsoft osti sen ja jatko omalla nimellään ja tietenkin PC:llä. Joo, ja sitten tää oli viimeinen tätä sarjaa, mutta niillä oli se Microsoft Flight, joka oli niinku free to play. Okei. Okay. Et se siirtyi kokonaan, että no me kustannetaan tää näillä lisäosilla, koska ne nyt tahkookin enemmän rahaa kuin tää, mutta se floppasi ihan täysin. Se olisiko se ollut toi Century of Flight? Ei, Century of Flight oli 2004. Okei. Okay. Microsoft Flight tuli tän jälkeen. Sen nimi on ihan vaan Microsoft Flight. Okei. Okay. Näitä on tosiaan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ennen tätä. Joo. Niitä on muuta. Kyllä. Ja tosiaan tää oli se edistynein. Että tosiaan X-Plane on niin kun se vie sen realismin paljon pidemmälle. Että esimerkiksi... Ne niin kuin mukana tulevien lentokoneiden realismi on samaa tasoa kuin tässä niin kuin niiden kalleimpien lisäosakoneiden. Joo.
Explain mulla oli mun tolle vanhalle työjuhtamäkille, mutta tosiaan se oli vähän senin koskaan saanut innostumaan samalla tavalla. Tässä rullaillaan radalle, näköjään meillä on aika pitkä matka radalle. Tää on tämmöstä. Ei oo mennyt vasta kuin puoli tuntia. Joo. Ja me ollaan nyt jo siinä 1,5 tunnissa, mikä oli se, kun se lentoaika on portilta portille. Siis sitä? Mitä sä kun 1,5 tuntia on se meidän lentoaika, niin tää on jo sitä aikaa. Aa. Koska se on portilta portille se aika. Okei, joo joo. Mä ajattelin, että se ilmassa on. Tietysti siihen voi vaikuttaa, esimerkiksi jos tulee kauhean vastatuuli, niin sitten se kestää niin kauan. Tähän on huimaa lentokoneessa joskus. Mä oon tehnyt yhden reissun niin kuin aikuisiellä lentokoneella. Mä en tykkää lentämisestä yhtään. Niin vaikea uskoa. Niin mä en siis oikeasta lentämisestä mä en tykkää yhtään. Mä oon kauhean kiinnostunut ilmailusta ja mä tykkään lentää simulaattoria, mutta oikea lentäminen on ihan perseestä. Niin mutta siinä vaikutti niin kun 45 minuuttia lentoaikaan se, että ensin mentiin myötätuuliin ja sitten tultiin vastatuuliin. No, hei, ihan pakko nopeasti kertoa, lainaan sun ääntämistaitoa. Cliff Bleszinski. Tunnetaan Gears of War-sarjasta. Ja on tulossa nyt uusi peli, jota on ollut tommonen countdown. Timeri on ollut nettisivuilla ja sitä epäillä, että se on Unreal Tournamentin tyyppinen verkkoräiskintäpeli, mutta siitä ei ole vielä mitään varmaa tietoa. Mutta Timeri sanoo, että 1 minuutti 47 sekuntia vielä jäljellä sitten se julkaistaan. Okei, eli meillä tulee live paljosta. Kyllä! Se oli pari päivää sitten tuli se timeri. Nää on nykyään suosittu. Niinhän se oli Fallout 4:nkin paljasti tieto. Joo. Timeri meni pitkään ja sitten lähti. Mut sit se timeri meni nollaan ja se kaatui se sivusto ja se jengi YouTubeen kattoo sen videon minkä. Sika hyvä. Mut joo, sellaista. Katsotaan mahdollisesti siitä jossain vaiheessa. Mut niin, tää on itseasiassa tää, kun on miettinyt, että puoli tuntia mennyt jo tähän. Tää on oikeastaan tää tekeminen tässä. Sit kun päästään ilmaan, niin ei mulla ole paljon mitään tekemistä. Koska autopilotti lentää, et sit mä lähinnä virittelen radioita ja pidän yhteyttä lennonjohtoon. Et sit voidaan puhua paljonkin näistä peliuutisista. Hei, mainittiinko me viimeksi siitä, että Zombie U tulee muillekin konsoleille? Sehän on tullut jo. Ah niin, se tuli jo. Aha, nyt täytyy taas pysähtyä. Onko se muuten Steamissa? En oo kattonut. Kyllä se taitaa olla, koska se PClle on tullut. PClle tuli sitten Pleikka 4 ja Onille. Joo, itse asiassa sehän saattoisi halvalla Wii Ulle, että mä oon miettinyt, pitäisikö se napata joskus. Koska se floppasi ihan täysin. Mut se on kuulemma ihan kohtuullinen. Joo. Mut sitten taas mua ei tolle niinku survival horror genre näin, niin erityisemmin kiinnostaa, niin ihan sitten tiedän. Kun puhuttiin siitä, että 360 pelit on niinku taaksepäin yhteensopivia tuossa Onella, niin mahdollisesti Xbox Originalinkin pelit on tulossa. Ahaa. Onille. Mä en vaan tiedä, onks nekin oikeesti sillain, että sä lyöt sen Xbox Originalin levyn sinne sisään ja lukaset sen ja sit lataat sen netistä vai mikä siinä on hommana, mutta niin, en tiedä. Aika näyttää. Hei, olisiko siitä pari jaksoa, kun me viimeksi käsiteltiin Kerbal Space Programmia? Niin se on noussut jo sille mittakaavalle, että se tulee Xbox Onelle. Joo, niinhän se sanoi. Mä en tiedä, miten se ohjaimella voi toimia. Niin. Mikä järkevästi.
ja ilman näppistä, koska siinä on kauheasti noita... Kauheasti noita... Noita nappeja. Ah, siinä lentämisen aikana? Myös lentämisen aikana. Joo. Vähän feilasin aika nolosti silloin, mutta... sä tiedät ton... Tiedätkö tän Zombie Arm-pelin? En. Mun muistaakseni se Zombie Arm oli siis toi... Toi... Nyt mun on pakko tota... Pakko tarkistaa. Mun on semmonen muistikuva, että se oli toi Sniper Elite. Ei, mä oon. Olen nyt hiljaa. Palaan asiaan hetken kuluttua. Kohta päästään hei lähtemään. Tudi! Ei oo mennyt kuin mitä. 36 minuuttia. No, mä tykkään simulaatioista. Tää on simulaatio. Eikä edes niin kuin... tää ei ole tosiaan semmonen realistinen simulaatio. Tässä ei esimerkiksi ollut siinä vaiheessa, kun mä klikkasin yhtä nappia tässä ja se saman tien hoksas, mistä on kyse, niin oikeassa elämässä se kestäisi 5 minuuttia sen napin painalluksen jälkeen, kun se on niin valmis se systeemi. No niin. Mutta oikeassa elämässä myöskin piloteille maksetaan palkkaa. Microsoft ei ole vielä kertaakaan maksanut mulle palkkaa, vaikka mä oon vaikka kuinka pelannut tätä peliä. Tai no, tämähän on... Tässähän tullaan just tähän. Onko tämä peli? Kyllä. Sen takia mä usein sanonkin, että mä lennän simulaattorilla, en niin kuin välttämättä sillä, että hei, pelaan. Mut hei! Kato. Sä oot pikkuhiljaa kohta. Ei, me ollaan peli. Ollaan peli. Joo. Niin, mut siis pikkuhiljaa kohta lennossa. Ah, no, mut siihen niin, menee mun mielestä tää Zombie Arm on siis niinku... kun on Sniper Elite, niin tota... Niin siihen tuli alun perin semmonen lisäosa, Zombie Arm. Ja tota, että siinä vaan ei ollut natseja, vaan siinä oli natsi-zombeja. Ja sitten sä taistelit niitä vastaan. Ja sit siitä tuli ihan trilogia, mutta nyt siihen on lisäosana, että sä saat toi Left 4 Deadin, ne hahmot. Okei. Sen nelikon siihen peliin. Nyt saatiin lupa lähteä. Todii, sit ilmaa! Täältä täytyy vähän konsta. Mutta nyt mä rupean selittämään, mitä tapahtuu. Tää on tota noin vaihe, jossa menee paljonkin aikaa. Tai siis täytyy, ei aikaa, mutta siis täytyy, älä pelkää, ei mene enää paljon aikaa. Vähän keskittyä, koska tää on aika intensiivinen. Jos mä jauhan paskaa siinä samaan. Älä jauha paskaa, kun mä kerron mitä tapahtuu. No kerro ihmeessä. Minä hörpii vettä sitten. Elikkä, ensin tietysti kone hollille. Ja sitten täytyy vaan tarkistaa. Siis se ohje, minkä mä sain, oli se, että kun lähtee liikkeelle, niin Fly Runway Heading, joka on 315, mikä on mulla autopilotissa, sitten Climb and Maintain 6000, se on. Ja sitten alle 10 tonnissa ei saa lentää alle, tai yli 250, mutta se on, sit mulla on autobreaksit on väärässä moodissa, se pitää olla Rejected Takeoff. Sit mulla on toi päällä. Meillä on flapsit 5. Sitten mennään. Peli täysille ja matkaan. Mitkäs mulla oli V? Rotate on 154.
asteeseen. No niin, rupes nousemaan. Laskutelineet ylös. Sitten autopilotti päälle. Myöskin autothrottle päälle. Että ei mennä ylinopeutta pahemmin. Täytyy vaihtaa taajuutta. Tää siis voisi tehdä automaattisesti tän radiovirityksen, mutta ei tässä paljon muutakaan tekemistä ole tietyn pisteen jälkeen. Joo. Joskus tää tekee näin, nyt se päätikin, että ei kun toiseen, silloin mä yleensä painan tosta, että mennään automaattisesti. Tarkkaillaan, että kaikki meillä on nopeutta, meillä on nostetaan... Paljonko meillä on nopeutta? Raippoja. Meillä on 214 kilometriä. Ei oo, ne on solmo. Solmo? Paljon se on kilometreissä? Pistä sun netti sinne. Aha, sit tuli resume on navigation, elikkä pistetään... Aha, nyt tulee lisää ohjeita. Tää joskus antaa, tää olettaa, että mä reagoin noihin nopeammin kuin mitä ihminen voi reagoida. Turn left heading 2.30. Meillä on paljon, meillä on 206. Meillä me itse asiassa voidaan nostaa tota nopeutta. Voidaan nostaa sitä. Voidaan nostaa 250, jolle 10 tonnissa ei saa nostaa sitä korkeammalle. No, otetaan toi 200... Mä oon 250 on nyt. Ei, 200. Mut se oli paljon enemmän. 206. Joo, mut se hakee sitä 250. Okei, mä otan 250 mukaan. Ja se on kilometreissä 462 kilometriä tunnissa. Tässä kohtaa on tosiaan vähän tekemistä. Onko se nyt ready? Pari kertaa käynyt tuolla sivulla ja heti ruvetaan mainostamaan. G2A.com. Katos paljon, nyt me ollaan tasan 250. Niin. Niin 250 on 462 kilometriä tunnissa. Siis mitä sä katot? Niin joo. 462 kilometriä tunnissa. No niin, kyllä se on se ihan tarpeeksi. Pikkasen joo. Mä annan laittaa turvavyövalon päälle. Ehkä se. Climbing maintain flight level 180, eli 18 000. Nyt ois pelijulkistusvideo käsillä. Okei, nyt alkaa olla rauhallisempaa. Nyt me ruvetaan kiipeä korkeammalle. No, mä odotin, että sieltä tulisi traileri, mutta nää täällä vaan puhutaan paskaa. Odotetaan pelitraileri. Nyt tuli resume on navigation, eli mä painan ton meidän, hetkinen,
localizerin, ei kun ton LNAVin päälle, joka tarkoittaa, että nyt tää kone vaihtaa tohon meidän tota meidän tohon lentotietokoneelle ja se rupee lentämään automaattisesti meidän tota lentosuunnitelman mukaan. Tuossa on kyllä paljon säätämistä. Mulla ei kyllä nuppi kestäisi tuota hommaa ollenkaan. Tai no, ehkä se on mielenkiinnosta kysyä. Ei tää hauskaa puuhaa. Tää oli aika selkeetä sit kun nää oppii. Sitten se oli toi laskeutuminen, eikö siis no, lähtö ja laskeutuminen on aika puuhakasta, mutta nyt aletaan olla jo niinku sellaisessa vaiheessa lentoa, että tää nyt on nyt kruisaillaan. No. Ja sitten ei muuta kuin puhumaan paskaa. Toi ärsyttävä ääni. Mikä se? Toi tulee ääni, jos mä yritän puhua radioon silloin, kun siellä on joku muuta liikennettä. Eikö me mainittu muutamalla sanalla viimeksi tota Arkham Knightin ongelmia? Joo, etenkin sit PC. Niin. Kortista. Sehän vedettiin silloin pois sieltä. Joo. Ja tota... Hii! Korjaukset tulossa parin viikon sisällä. No niin. Joo, niin jossain vaiheessa sanoit, että tämmönen jopa ensi vuoteen. Että oho. Siinä mielessä mennyt näppärästikin. Tykkääksä no tykkääthän sä avaruusstrategiapeleistä? En oikeesti. Turkulainen BookBite julkas pari viikkoa sitten. Androidille ja iOSlle pelin Battle Station Harbinger. Mä en muistakaan, mikä se oli se. Nyt on tulossa jo Xbox Oneista niin uudempaa versiota. Aha. Tää onhan siitä vissiin tullu... Ekahan siitä oli vaan Jenkeissä myytiin. Sit siitä tuli Eurooppa-versio. Sit siitä tuli vissiin isommalla kovalevyllä versio. Mut nyt niinku tulee niinku in real uusi versio todennäköisesti. Pienempi versio todennäköisesti. Koossaan. Okei. Okay. Mä oon Verke semmoista vähän kuuteli. Mä oon tosta on ollut mielenkiintoista keskustelua. On ollut, että olisiko parempi, jos olisi vaan yksi konsoli. Oishan se. Joo, tiedät mikä se, musta se yksi konsoli voisi olla? Tietokone. Niin, PC. No. Koska mihin sä tarvit niin muita? Ohuempi Xbox One. Tai siis, voisihan se tietysti olla joku referenssi PC. Mut käytännössähän noi konsolit on jo referenssi PC:tä. Niin, niinhän ne on. Ei, nyt ollaan menty yli 10 tonne, voidaan nostaa nopeutta. Like
Sitten tässä näkyy tässä lentotietokoneella myöskin meidän eteneminen. Joo. Että tota, näkee, että kuinka paljon meillä on mihinkin waypointiin matkaa. Sitten tässä näkee myöskin esimerkiksi sen, että kun et riittääkö polttoaine. Esimerkiksi kun mä lensin, niin mä tajusin, että hei, mulla ei riitä polttoaine, se on kiva. Sitten tässä näkee myöskin, koska ollaan arvioidusti perillä. Arvioidusti meidän itse lentoon menee 45 minuuttia niin kuin ilmassa. Joo. Cool. Realm Pictures-porukka niin pisti tuommoiseen kuin chat roulette videopalvelun niin sen pohjalta pyörimään niin kuin tosielämän räiskintäpeliä. Että siinä niin kuin äänikomennoin ohjataan tyyppiä, jotka hilluu sillä pelialueella ja taistelee zombeja vastaan. No jotain fiksua chat roulette, eli se on aika karsee palvelu muuten. Zombiteemainen räiskinnän tapahtumapaikaksi on saatu paikallinen kirkko sekä sen lähiympäristö. Paha avistamattomat chatroulette-käyttäjät ohjastavat perinteistä FPS-pelin sankaria pääasiassa äänikomennoin. Seikkailun tuoksinassa vastaan tulee elävien kuolleiden lisäksi monenlaisia aseita, granaatteja, tykkitorni sekä luonnollisesti valtava pomovastus. Varsin monimutkaisen projektin taustalla häärää viisihenkisen kehittäjäporukan lisäksi useita avustajia. Että semmoista. Joo, tiedät sä chatrulletin? Se on semmonen palvelu, että sä meet sinne webikameran kanssa ja sit sä randomisti arpoo sulle chattikaveria. Joo. Aa, siis onko se, että sä sitten chattaat sen kanssa? Joo. Joo, kyllä mä sen voit arvata, millaista jengiä se sitten vetää puoleensa. Joo, vissi aika ala-arvoista settiä siellä mennä. Joo, ja no, tai no, riippuu siitä, haluatko nähdä peniksen. Jos haluat nähdä peniksen, niin se on aika hyvä. Et siellä yleensä joku vetää hepi esiin. Joo. Just. Se on ihan perus. Nyt mennään meidän lopulliselle kruisauskorkeudelle. 28 000 jalkaa. Haluatko katsoa, kuinka korkealla on 28 000 jalkaa? 28 000 jalkaa. Semmoinen oli semmoinen tekstichatti juttu, mikä oli semmoinen, tai varmaan se on edelleenkin olemassa, mä en muista sen nimeä, se oli, mä muutaman kerran kävin siellä, se oli ihan hauska. Siis 28 000 jalkaa. Joo. Tässä muuten saa vaihettua noi yksiköt myöskin kilometreiksi tunnissa ja myöskin metreiksi noi korkeudet, mutta sitten on ihan hukassa, koska kaikki ilmailu on standardisoitu solmuihin ja jalkoihin, niin sitä ei saa yhtään tehdä mitään. Jalkaa on 8534 metriä, eli semmonen vähän päälle 8500 metriä, siis kilometriä. No niin. Se on ihan hyvä. Jodi! Korkeutta riittää. Niin mitä siitä tekstichatista? Niin se oli ihan jees, koska tekstichatissa kukaan ei voi vetää värkkejä esiin, mutta muuten se nyt oli. Tai siis sen takia
chat-rullat. Sehän oli joku teini, joka sen chat-rulletin teki, ja sitten tuli yhtäkkiä miljonääri. Oho. Se oli joku venäläinen. Luitko siitä uudesta Nintendon patenttihakemuksesta? En. Patentissa kuvataan kotikonsoli, johon kuuluu myös näyttöruudulla varustettu ohjain. No, ei kovin uutta. Mutta siinä ei ole mitään fyysistä niin kuin optista asemaa. Vaan kaikki pelit ladataan sen niin netin välillä. Ei sekään ole uutta. Eikö joku DS ole sellainen, että siellä? Ei, kun se oli toi jo... Oliko se Vita? Joku malli Vita, eikö sai olla? En mä muista. Ei, Vita on tää uusi. Joo, olisiko joku PSP ollut sellainen? Se on... PSP Go. Okei. Okay, se himmassa. Siihen ei käy mitkään mediat. Nyt mennään... 300 solmaa. Voitko katsoa paljon se on? 300 solmaa. Kilometreissä tunnissa. Joo. Se tekee sellaiset kuin 555 kilometriä tunnissa. Joo, mutta nyt kaikki, jotka tuntee vähänkään ilmailua, niin sanoo, että hei, ei se ole teidän oikea nopeus. Ja se on totta, ei se olekaan, jos mun GPS, sillä näkee meidän oikean nopeuden, joka on meidän ground speed, kun toi rupeaa vääristämään, niin se on, me ollaankin, mennään 380 jalkaa, tai siis... Mitä se niin päälle on vähän? Eikö se ole enemmän? Aa, kato joo. Katsopas paljon on 380. Solma. 700 metriä sekunnin. Ei kun 700 kilsaa tunnissa. Noniin. Tän takia lentäminen on nopea. Niin siis, mutta eihän se sehän on patenttihakemus, mutta eihän se kerro mitään, että se ei, olisi... Ei niin. Siis suurin osa patenteista, mitä firma tekee, niin nehän on ihan niin sellaisia... patentoidaan varmuuden vuoksi, ettei kukaan muu tee. Niin, mutta voihan se olla myös Wii U:n uusi versio. Niin. Jos on jätetty vaan levyasen pois. Eikä niitä ole kommentoinut sitä. Joo, tästä mistä mä puhuin sulle jo aikaisemmin, että Windows voi blokata piraattipelit. Niin, tästä mä pidän puhetta. Windows 10 siis. Niin, Windows 10. Ja varmaan muutkin piraattiohjelmat periaatteessa. Niin. Siis tää liittyy siihen, kun päivitettyyn palvelusopimukseen, jonka mukaan yhtiöllä on lupa havaita käyttäjän tietokoneessa mahdollisesti olevan luvattomat ohjelmistot ja estää niiden toiminta. Voi tarkistaa asiakkaan ohjelmistoversion. Periaatteessahan ne voisi sitten samalla sitten ilmoitella sitten kehittäjille, että tällaista täällä duunataan ja sillain. Ei tässä muuten mitään, mutta siitä on sitten esimerkiksi noin torrent-sivustot, niin ylläpitäjät on sanonut, että saatamme sulkea teiltä hanat, jotka käytätte Windows 10. Eli piratismi ei kannata. Joo, se on sinänsä, että nämä on
siis tähän on spekulointi. Aika teoreettisia nämä. Niin on, ja en usko, että Microsoft niin isoon hankkeeseen lähtee. Mut siis... Tämä muuten antaa usein näitä, että hei, että lähellä on kone, että kerro, että näet sen. Mä vastaan aina, että joo, näin, mutta mä koskaan tarkistan, kun ei niitä näe. Se miten? On vaan niinku... Ei niitä vaan niinku... Ei niitä vaan pysty näkemään. Näitä muita koneita. Ei tässä ole niin hyvät grafiikat. Ei, tuolla on joku. Ehkä se oli se. Maybe. Anna mun puhua. No niin, me ollaan meidän lentokorkeudella. Sit periaatteessa nyt tää ei oo enää muuta kuin että pitää tarkkailla instrumentteja, että kaikki toimii. Noniin. Oletko kuullut sellaisesta pelistä kuin Half-Life Miami? Mikä? Half-Life Miami. Jos tykkäät Half-Lifeista ja tosta Hotline Miamista, siitä tulee yhteensä Half-Life Miami. Okei, hän on kuullut, mutta tuollaista on kiinnostavaa. Se on tätä... Koska mä tykkään niistä molemmista erikseen. Joo, siis pidätkö sekä Half-Life-sarjasta että Hotline Miami-sarjakuvamaisesta väkivallasta? Jos vastasit molempiin kysymyksiin myöntävästi, sinun kannattaa tutustua peliin nimeltä Half-Life Miami. Se on kuvattu ylhäältä päin ja se näyttää niin kuin Hotline Miamilta ja tuttuja Half-Life-sarjan aseita. Vilkaisen me on 350 solmua periaatteessa meidän operointinopeus, joten nostetaan vielä 320. Se on ilmainen peli ja sen on tuottanut Thomas Kolen. Arvaappas mitä? Me ruvetaan laskeutua. Dödi! Ei me itseasiassa ruveta laskeutua, me ruvetaan olemaan alemmas vasta. Mut nää on just niitä tällaisia, että noustaan lentokorkeudelle ja ruvetaan tulemaan takaisin alas. Mm. Siis et ikinä arvaa mikä on mikä peli on brittilistojen kärjessä, myyntilistojen kärjessä, ekan. Brittimyyntilistojen kärjessä. Hetkinen, nyt tääkin rupes yllättävän. Joko aikaisin antaa meille noita laskeutumisohjeita, tai sitten jostain syystä se antaa ihan liian myöhään ja me ollaan vähän kusessa. Okei, mä vähän helpotan. Jopa Grand Theft Auto Vitoinen, Batman Arkham Knight, Battlefield Hardline ja Minecraft on kaikki sen takana. Joo, no mä niitä olis enää arvannutkaan, koska... Okay. Koska niin, mitä sä sanoit? Mun täytyy nyt vähän samalla katsoa. Me ollaan siis tulossa. Expect vectors for runway one right approach. One right on sen heading on 11. Ja sitten sen taajuus on... Tullaan taas tähän. Jos me oltaisiin nyt pitkään lentoon, niin tässä olisi ollut välissä tosi pitkä aika, että oli mitään tekemistä ja sitten taas kaikki tapahtuu samaan aikaan, mutta meillä ei ollut pahemmin tätä väliosaa tässä. Joo. Yeah. Mä vihaan tätä, kun ei anna mun puhua välissä. Sitten pip, pip, pip. Mä voisin melkein maksaa modista, joka ottaa ton piipin pois tosta välistä. Eiköhän joku ole siellä modemissa. Se voisikin itse asiassa tutkia. No mutta hei, mä voin kertoa sen pelin. Ja sitten mä haluan arvata sen vielä, mä vielä ehtin. Ja se on, taajuus on, ILS:lle on... Hetkinen, 110.10.
Se voisi olla toi, mikä se olisi sen Thomas Was Alone-tyypin uusi peli? Toi... Okei, ilmeisesti se ei ole se, koska sä et välittömästi maksa. Sanon, että se on se. Ei. Tota... Sä päätei sinne päin. No okei, kerro. Lego Jurassic World! Ai jaa. Joo. Mut mä oon kuullut, että ne Lego-pelit on itse asiassa ihan hyviä. Ne on kyllä ymmärtääkseni aika tasokkaita. Ja niitä siis ja niinku, siis kyllä niitä niinku ihan aikuisetkin pelaa. Niin mä oon kuullut, että ne on ihan... Et ne ei oo vaan lapset, jotka niitä hakkaa. Totta, mut joo, mistä me vähän aikaisemmin puhuttiin, että Mega Man Legacy Collection. Joo, niin me puhuttiin automatkalla tänne. Siitä, no, se on niinku, siinä on ne kuusi ekaa. Elikkä 8-bittisen Nintendon ne Mega Manit. Tosi jees, eikä maksa edes kauhean paljon. Ei, se on 15 euroa. Joo, PClle, ja se on varmaan niin kun, varmaan ihan hyvin emuloitu. Joo, siis... Ja oli silleen, että hei, mä haluun noin, ja sinä oli silleen, että on helvetin vaikeeta, ei niitä ole kiva pelata. Ei mieluummin emuloi ja sitten laittaa kaikki helpotukset. Niin, mä oon tai pelannut siis... Noin... Mä oon pelannut sitä tota... Mä oon pelannut sitä kakkosta, mä pääsen siinä aika pitkälle, mutta save stateille. Joo. No... Tota... Joo. Et ikinä arvo... Tai no, tyhmästi sanottu, mutta... Arvaa kuka hala jää takas tota, elokuvabisnekseen. Renny Harlin. Ei, se on jo elokuvabisneksessä. Toi... Square Enix. Nintendo. Ah, no, niillähän on, siis nehän, tai ainakin siitä on vahva huhu, mä en muista, onko se vielä tota, vahvistettu, mutta ainakin hän niillä on toi tulossa Netflixiin se Link-sarja. Siitä mä en tiennytkään. Eiku Zelda-sarja. No, mut joo. Mitäs ne nyt meinaa? Siis nehän ei pahemmin oo tehnyt sitä. Niillä oli Super Mario Movie ja se siinä kävi miten kävi. Ja siis musta se edes on niin huono. Se on, siis se on sehän floppasi ihan hulluna, mutta se ei johtunut niistä niinku Mariosta sinänsä. Niin se on ihan friikki se leffa, mutta siksi sehän on kulttistatus tai maineessa just sen takia, koska se on niin friikki se leffa. Ja siis Donkey Konghan oli nyt viimeksi elokuvissa. Siis tota, tää Pixels. Pixel, oliko se sen nimi? Niin, mutta se ei ollut niin kuin... Kyllähän ne on lisensioinut muihin leffoihin. Niin, mutta siis se oli viimeisin, jolloin Nintendon omistama hahmo on ollut tota, niin kuin elokuvissa. Mutta ei se sen leffa. Mitäs, oliko se jotain, niillä on jotain suunnitelmia? Ei ole mitään suorta sanonut. Onko niillä paljon, tota, niiden vaan täytyy tehdä se tosi niinku silleen hyvin, että se niinku kans... Shigeru Miyamoto on vaan sanonut, että ne saattaa yrittää takas. Ah, saattaa yrittää, elikkä se ei tarkoita yhtään mitään. Ei. Niin, ja sitten tässä vaan mainitaan, että tällä kertaa Miyamoton oma ryhmä yrittää sitä. Okei. Jotta ne välttäis surkuhupaisat epäonnistumiset. Niin Tedo ajattelee vissiin tota, brändätä hommaa vähän samalla lailla kuin toi Rovio. Joo, Roviollahan se sujuu ihan helvetin hyvin. Joo. Se onkin seuraava, mistä mä mainitsen. Rovio oli musta ihan naurettavaa pelleilyä siinä mielessä, että ne...
rupes menee kovaa ja ne niinku ylirekrytoi. Ravio saattaa irtisanoa jopa kolmanneksen työntekijöistä. No niin, näin just. 260 työntekijää, niillä on 700 työllistä. Että semmoista. Näinpä just. YouTuben suoratoistopalvelu avaa ovensa tänään. Tullaankohan me joskus kokeilemaan sitä? Varmaan. Joo, miksei. Ja Metal Gear Solid V:n, niin tota, nyt, niin tota, sä pystyt, ensi viikon tiistaina on tulossa, julkaistaan. Niin, tää on muuten, sä voit, karttoja selailla tota mobiilista samalla, kun sä pelailet sitä. Vähän samaa meininkiä kuin on, mitä on ollut tossa Xbox 360-pääsellä on ollut sitä, mikä se nyt on. En mä muista sitä. No siinä on se applikaatio, millä sä pystyt tätä joissain peleissä hyödyntää. Muistaakseni mikä se on. Sori, mun täytyy keskittyä. Mä kerron vähän välillä, mitä tapahtuu. Mä oon siis toivoakseni, mä oon... on... Ei se nyt niin tylsää. Toivoakseni on konfannut silleen, että meillä on nyt ILS, eli ILS on se radio, joka ohjaa meidät oikealle kiitoradalle. Ja mä oon muutenkin ruvennut konfaan meitä laskeutumiseen. Mulla on laipat jo yhdessä. Ja no enempää ei voikaan tällä nopeudella laittaa, koska me ei näköjään saada nopeutta pois ihan siihen tarkkuudella. Tehdään noin. Mut mä en oo nyt ihan... Tässä on semmonen jännittävä puoli, että mä en oo nyt ihan sata varma, että onks toi... Kun mä en oo laskeutunut tällä vähän aikaa, että onks mä nyt oikeesti... konfannut ton radion oikein. Mitä mun pitäis olla konfannut se oikein, mutta mua vähän huolestuttaa, että tos meidän... navigaatioikkunassa näkyy väärä taajuus. Tää näyttää 109.5, vaikka sen pitäisi olla 110.10. Mut kyllä tää niin kun pitäis... Tämän pitäis olla ihan niin kun ton... checklistienkin mukaan pitäis olla. Oikeessa asennossa. Niin, ehkä se johtuu siitä, kun se ei sano vielä kiinni tos meillä on niin lähellä vielä. Meillä tulee sitten jossain vaiheessa tohon pitäisi tulla noin ILS-taajuuden se vahvistus morsekoodi, joka on IIAD. Ja sen myöskin voi laittaa kuulumaan sitten tuolta radiosta. Mä usein laitankin sen, koska se on usein hyvä varmistus siitä, että hei, nyt ollaan niin lähellä, että kannattaa ruveta valmistelemaan sitä, että homma on aika lähellä. Joo, sitten on hetken aikaa taas vähän rauhallisempaa. Että semmoista. Kerro jotain uutista. Mä en tiedä siitä Kirsu Vuorin tekijän
pelistä muuta kuin että sen pelin nimi on Lawbreakers. Okei. Nyt on mulla laipat jo 15 asteessa, että mä tykkään hidastella tahtia tosi hyvissä ajoin, niin ei tuu kiire myöhemmin konfaamisessa. Huomaan, että sua ei kauheasti kiinnosta tää lentotekninen sisältö, mutta ei se mitään, kaikesta tarvii olla. Mä tarviin uuden puhelimen. Niin, sä rikoit ton. Niin, Yakuza! Yakuza! Ootko pelannut niitä? En oo pelannut niitä, mutta eiks ne ollutkin tota Mega Drivea? Niinku siis... Se on... Mä nyt tarkistan, että mä sanon väärin. Mut joka tapauksessa... Tarkistan ennen kuin sanon mitään, mutta Yakuza Vitone on tulossa. Se on sinänsä tosiaan jännä, että harvoin... Niinku, no okei, joku Suomi peli... Niinku, pelintekijä, joka tekee noita niinku huvikseen, niin voisi tehdä vaikka jonkun tyyliin Venäjän mafia. Yeah. Tai tämmösen, mutta sinänsä se on aika HC-konsepti, että tekee pelisarjaa rikollisjärjestöstä, joka on olemassa. Vaikkakin Yakuza on siitä aika erikoinen tapaus, että Yakuzalla on myös paljon muuta toimintaa, että melkein neljännes japanilaisista kuuluu Yakuzaan. Mutta ne ei ole rikollisia, vaan ne, kun niillä on kaikenlaista yhteisötoimintaa ja sen sellaista, niin ne niin kuin tekee sitä muuta hommaa siellä. Joo. Nyt on laipat 20, onhan 25 voisi laskea, mutta en vielä ihan sinne asti laske. Joo, otapas. Edessäpäin näkyy pari pikku lentokenttää. Jenkeissä on ihan järjettömästi lentokenttiä. On kyllä Suomessakin yllättävän paljon, kun täällä lentelee Suomessa ja kattelee lentäessään kartasta, niin on se niinku usein yllättänyt, että ai täälläkin on näin monta. Mitäs oot pelaillut? Mä en oo pelaillut kauheasti niinku tämän lisäksi mitään. Vähän taas Euro Truck Simulatoria, mut sekin on jäänyt nyt viime aikoina vähemmälle. Kauhean huonosta tullut kyllä pelattu. Siis mä en oo pelannut oikeastaan ku sitä, nyt mä en taas muista mikä sen pelin nimi on tää. Mä siitä mainitsin. Joka tapauksessa tuolla PS Vita. Joo. Voitan nyt taas muistatko, hakea. Kun sä myit mulle ton PS? Kyllä. Laitin. Se on edelleen samassa kohtaa, missä se oli silloin. Joo. Cool. Mä oon vähän huonnais handheld jutuissa. Ei, oon me pelannut tota... Mä taisin viimeksi vaahdota siitä, että mä en oo saanut pelattuun tota... Mä halusin ostaa sen Wolfenstein New Orderin ja tota... Se oli ihan hirveetä kuraohjata pleikkaohjaimella, niin... Mä ai! Nyt... Älä viitti. Mä hommasin sen tota tolle... Xbox 360 ja viitsi sitä, mä oon lätkinyt joitain tunteja eteenpäin. Sähän ostit sen jonkun hiirisysteemin leikkarin, toimiiks? No siis se varmaan toimisi, jos mulla olisi isompi pelihiirimatto, koska mä tarttiin enemmän kuin sen 30x30 senttiä vai 40x40 senttiä, mikä normi hiirimaton koko. Olisin tarvinnut isomman alueen ja mä en kyllä hirveästi perehtynyt sen säätöihin, että... Olis varmaan lähtenyt. Mullahan on täällä tämmönen tosi pro
hiiri, kun tässä voi noita herkkyyksiäkin säätää tuosta hiirestä itsestään. No siis Yakuza on joka tapauksessa Segan julkaisema tämmönen pelisarja. Vähän niinku... Niinkun Japanin toi GTA. Mutta siitä oli tota idän oma Grand Theft Auto. Tosiaan ja siis siitä oli oletusta, että se ei tule olemaan kaikki ne lisäosineen tulossa edes tänne Eurooppaan, mutta nyt viimeisimpien tietojen mukaan se olisi. Silläkin on ihan oma tota panikenkensä. Joo, siis mä oon kuullut siitä sarjasta kyllä. Se on yllättävää, että tollasia GTA-tyyppisiä pelejä ei oo enemmän. Koska se on kuitenkin niin suosittu, mutta kai se on sitten niin intensiivinen kehittäjille. Mm. Mentiin pilveen. No niin. Tosi realismi. Miten tää näyttää ulkopuolella? Noin niin. Vähän tekstuureita täytyy lakailla. Mut joo. Kuten näkyy, mulla on laipa tai kaupalli. Jep. Sain. Mutta... Siis mä varmaan... Mä luulen, että mä teen nää lähestymiset vähän liian... hitaasti, vähän liian kaukaa, mutta olen todennut, että mieluummin mä teen ne vähän varman päälle, kun sitten rupean tekemään rundia ympäri, koska se on jotenkin tosi ärsyttävää. Kerran mä lensin 2004 simulaattorille sai Concorden. Ja tota... Se oli tosi hauskaa, koska mä olin lentänyt joku aika aikaisemmin, mä olin lentänyt normakoneella Atlantin yli. Joo. Siinä oli kestänyt 11,5 tuntia. Huh. Ja sitten niinku reaaliajassa, koska mä en nopeuta. Nyt mennään kunnon matalalla. Siinä kesti 3 tuntia tulla rapakon yli. Joo. Mut sit mulla kesti 4 tuntia yrittää laskeutua sen kanssa, koska se on pirun vaikea laskeutua, koska siinä ei oo noita laippoja. Yeah. Et se oli niinku... Mä varmaan menin 6 kertaa ympäri. Yeah. Kun ei vaan onnistunut. Okei, mä en silloin osannut vielä laskeutua ILS:n kanssa, että se oli varmaan... Elikkä tän radio laskeutumisjärjestelmän kanssa, että se varmaan olisi helpottanut, jos olisi osannut. Mutta tota... Mutta... Eihän sulla ole rockbändiä? On. Mulla toi rockband AC/DC. Okei, koska rockband 4 on tulossa. Ja sen mukana tulee sitten... Tai niinku näille uusille konsoleille. Onelle ja... Joo, ja uusi toi... Toi... Se ilmoitettiin ensin, että uusi Guitar Hero on tulossa. Okei. Okay. Sitä mä odotan enemmän innolla, koska mä oon aina tykännyt niistä enemmän. Okei. Okay. Mutta tässä on tää, että valtaosa vanhoista muovi-instrumenteista toimii. Joo. Vaikkakin kylläkin, että jos sulla on Xbox One, niin joudut ostaa parinkympin sellaisen välikappaleeseen. Joo. Siis Guitar Heroissa on se, että ne ei toimi. Se pistää sen uusiksen ohjaimen siinä kohtaa. Katsotaanko kuinka hienosti on animoitu. Aika kivasti. No ei kovin hienosti, mutta tää on 10 vuotta vaan. Oho, vähän sivutuus.
Meidän laskeutumisnopeus on 139 solmua, mikä on, kun välillä painettiin 500, niin se on aika hidasta. No joo, siihen ei kyllä varsin hidasta. Katsotko sitä? Se uuden pelin julkaisu. Joo. En. Mä katson mitä pelejä on tolle PlayStation Plus -palvelulle tuossa. Se Rocket League, me varmaan tehdään video jossain vaiheessa Rocket Leagueistä, tai tämmönen video Rocket Leaguein kanssa. Se vaikuttaa tosi hauskalta. Siinä on, pelataan kauko-ohjattavilla autoilla jalkapalloa, ja se on, se on vaikuttaa tosi hauskalta. Siis millä pelaat? Radio-ohjattavilla auto? Joo. Tai no, ne on sellaisia pikkuautoja, eihän sillä nyt oikeasti pelissä mitään väliä, että mikä se mukaan on olevina on, mutta... Niin, pitää laskeutumisvalot jo. Olisitten laittaa jo aikaa sitten. Voi. Itse kyllä näyttää nyt nämä niin kuin uudet retropelit on kyllä kova sana. Niin on. Ehkä vähän liikaakin. Niistä on tullut semmonen helppo trendi. Äskeydy nopeammin! Tätä ei voi kiirehtiä. Jos laskeutuu nopeasti, niin sitten tullaan tonttiin. No tuu tonttiin. No ei se ollut tän pointti, kun nyt lennetään reittikonetta. Ajattele nyt, tuolla on Pertsiissä 280 ihmistä. Boring! Yks rupee siinä rupeaa siinä, mikä sen nimi oli sen, joka rysäytti sen yhden kameran? Toi... India. Joku airline. Ei sen, vaan sen tyypin nimi, joka oli Christian jotain. Se ei pidä päästä oikeasti kontrolleihin, kun sä rupeat tappaa ihmisiä. Oletko me käyty kaikki uutiset? Sä sanoit, että minulla on kauheasti uutisia. No mä aika kovasti niitä latelin tohon diskiin. Joo. Siis meillä oli vielä tosi paljon. Tai siis täällä oli vielä tosi lyhyt lento, koska tässä ei ollut sitä kruisailuaihetta oikeastaan ollenkaan. Että kun nostin reittikorkeuteen, niin sitten ruvetaan saman tien tulee alas. Niin no, siis joo, siis lentona tää oli varmasti aika lyhyt, mutta... Sä et ole vielä edes tontissa ja tässä on mennyt 1,5 tuntia. Se, että tullaan tonttiin, tarkoittaa sitä, että on rysähtänyt. Kyllä. Et mielellään... Mutta tässä vaiheessa mä voisin jo toivoa, että se tulisi tonttiin. Puhutaan viihdyttäviä asioita. Mä hetken mietin, että mä haluaisin sen Mega Manin PS Vitalle tai tolle 3DSlle, mutta... Mä päädyin samaan tulokseen kuin sinä, että liian vaikea, en mä halua. Niin, se on just... Nyt voi sitten emulaattia palata save stateen kanssa. Tai kuunnella vaan musiikkia. Onkohan YouTubessa on soundtrack niistä? Noniin. Nyt tullaan vielä lopulliseen lähestymiseen. Noniin! Seuraappa ulkoa, älä katso mittareita. Sä just, että sä nyt haluat kauheasti, että mä niinku... feilaan tän ihan totaalisesti. Mua vaan huolestuttaa se, että mä en oo ihan varma, ollaanko me oikeassa ollaanko me nyt varmasti oikeassa radiotaajuudessa kiinni, koska mä en... Seuraat kumminkin väärän väärän ton... lentokoneen kuuntelua. Mä luulen, että tää on oikein, mutta... Eikö tää näyttää ihan oikealta? Approach. Päälle.
No niin, nyt kato. Hei, mulla on tullut posti. Ei ollutkaan. Joo. Kesä, tässä nyt me nähdään asioita. Tossa on indikaattori, että kuinka paljon me ollaan sivussa. Joo. Tosta meidän suunnasta. Reitistä. Joo. Ja me ollaan menossa just oikein sen suuntaan, että siinä vaiheessa kun tää kohtaa sen, niin tää lyö pois tän pysyvän kurssimuutoksen ja rupeaa seuraa sitä. Tässä me nähdään meidän korkeus. Tää rupeaa tippumaan ja siinä vaiheessa kun se tavoittaa meidän lentokorkeuden, niin sit se laittaa meidän lentokorkeussäätimen pois päältä. Ja jos kaikki menee hyvin ja niin kuin pitäis, niin sitten tämän pitäisi ohjata meidät keskelle sitä kiitorataa, mihin meidän on tarkoituskin tulla. No niin. Ja mitäs tuolla edessä? Siellä menee numeroita. Toikin näyttää ihan oikealta. Tuolla menee numeroita. Siellä on toinen lentokone. Mä oon ottanut, toi on vähän realismi puutos, mutta mä oon laittanut noi tagit päälle ihan sen takia, että noi niinku, kun ei noit nää, tosta on nyt näkee, mutta ei olisi varmaan nähnyt, jos ei olisi tehnyt kattoa just ensin sinne päin. Sitten tiputetaan vauhtia vielä ennustisestään, koska meidän laskeutumisnopeus oli 139, eli tiputetaan siihen nopeus. Tää on aina vähän kuumottava vaihe, koska se on niinku silleen, no toivottavasti se nyt kans sitten toimii oikein. Itse asiassa nyt mä seuraan tätä varmuuden vuoksi myöskin kepsistä, koska tää nyt ei indikoi tätä, että onko sillä oikeet sydämit. Mut ei, kato, ruvettiin kääntyä. Dödi! Hetkinen, me ollaan kohta. Me ollaan ihan just perillä. Me ollaan ihan kohta perillä. Se on vaan toi näyttää vieläkin 109.5. Sit se ei missään näytä noita tuota IIAD:tä, mikä on vähän huolestuttavaa. Tai silleen mä en tykkää siitä, mutta tietysti konetyypeissä on eroja, että miten ne näyttää ja miten. Kato taas. Kato! Tuossa on meidän rata. No on se aika pitkä. No, meidän nopeus on kuitenkin niinku... sanoisin, että tyyli minuutti siihen, kun laskeutuu. Tää kosketaan rataa. Noi valot näyttää meidän korkeuden. Niin kuin. Kaksi valoa, keltaista ja punaista, on niin kuin täydellinen. Ja sit jos on jotain muuta, niin sit se ei ole ihan täydellinen. Mutta hetkinen, mitä se on nyt? Kaksi valoa? Kaksi valoa, punaista ja keltaista samaan aikaan. Näyttää, että me ollaan niin kuin ihan täysin. Mutta me ei olla vielä otettu itse asiassa kiinni tuohon. No mitä valoa sulla nyt on siellä? Nyt siellä on kolme punaista ja yksi keltainen. Mistä sä sen näet? No kun siinä on noin paljon punaista ja tuon verran keltaista. Ei se ole keltaista ollenkaan. On tossa reunassa. Paskat. Mä oon tehnyt tämän muutaman kertaa. Kato, nyt rupeaa tulee glide slope alaspäin. Kohta mä napataan kiinni siitä. Ja sit ruvetaan laskeutumaan. Oi saatana! Mikä se oli? Se oli toinen lentokone. Ja mä just katsoin väärään suuntaan. Haluatko kokeillaan vähän taaksepäin? Ei voi, mut voidaan katsoa sen. Ohteeksi. Toi on nimittäin, jos olisi oikeasti lennonjohtaja, joka olisi antanut ton. Tässä nimittäin on mid-air collisions, eli me oltais saatettu toi lento päättyä tohon. Okei, sä olisit tykännyt, mutta mä en niin. Tuollaks se vetää? Eikö toi? Tossa se vetää. Toi olisi saanut toi lennonjohtaja kyllä potkut. Cool. Nyt mä näen keltaista. Joo. Siis vetääkö se tolle samalla? Mä vähän pelkään, että se vetää tuohon samalla. Sitähän vedätte peräkanaa siihen. Mä vähän veikkaan, että ne joudutaan tekee kierros. Sori vaan. Oi paska. Kyllä se tulee siihen. Siis tää joskus tää simulaattorin lennonjohto kusee nämä hommat. Se tapahtuu yllättävän harvoin, mutta tapahtuu kumminkin. Joo, mä veikkaan, että kohta se käskee, että minkäs muuten ympäri. Hyvä tässä vaiheessa, kun sä oot melkein jo.
tehdä, paitsi meillä on kovempi nopeus, kun siinä me joudutaan tekemään siitä. No, saaks sä siitä runtua, jos sä ette? No, me tullaan sen niskaan alas. Ja sitten... Hidastele. Koita laskeutua sen kanssa samalla kentällä. Ei ne on... No, antaaks se, laskeuduksä kumminkin, vaikka ei se antais? No kyllä se niin voi tietysti tähän, mutta... Niin, et sä saa pisteet tästä kumminkaan. Katsotaan, saapahan nyt vähän... Vähän niinku, miten sen sanois... No, mut sit laitetaan meidän jarrot täysin. Tän mä haluun nähdä. Tää on vähän kuin jääkiekkopeleissäkin, mun kiinnostaa vaan ne tappelut. 400. Onks se vähän vinos? Ja nyt vaan jännittää. Se tuu tohi siinä. Go around, sanoo. Nyt olis pitänyt mennä uudestaan. Miten tässä vaiheessa voi enää go round vetää? Teho. 50, 40, 30, 20, 10. Ah, nyt jännitti. En mä pysty mennä ympäri. Joo, et varmasti tässä vaiheessa. Pysähtyykö sitä hoitaja? Ei, kyllä se vai jarrutetaan hitaammin, koska mä en halua tulla sen persiiseen. Tää oli nyt... Oikeesti mä olisin vetänyt ympäri, koska tää niinku... Jos tää olisi tapahtunut oikeesti, niin mä en olisi... Ikinä enää lentänyt. Niin. No kertokaa se pikkasen vähän liian myöhään sulle. Joo, ja se myöskin reititti ton menemään ihan meidän ohi, että se oli tota noin paha. Nyt hän olisi meidän tunne tota noin approachin, katsotaan, saadaanko me edes niinku... yhteis tonne groundiin. Miksi sä haluu meet sinne? No kato, kun mä sanoin, että joo, mennään ympäri, mutta ei me menty. Aha. Mut joo. Say again. Oikeesti. Siis tätä tapahtuu tosi harvoin tässä, tässä simulaattorissa. Että oikeesti siis, jos näin olisi käynyt, niin toi lennonjohtaja ei olisi koskaan ollut enää töissä ja mä en olisi koskaan ollut enää töissä ilmailualalla. Että... No mut kato, me voidaan ottaa aina uusiksi. Mä en halua sä vetää koko. Mä oon yllättävän tyytyväinen tähän sun laskuun, että Se itseasiassa oli laskeutumisena, se oli yksi mun siisteimpiä. Niin kuin, jos ottaa huomioon sen, miten tultiin alas. Nimenomaan. Se oli vinossa nähden laskeutusalustaa ja sitten se teit äkkijarrutusta vähän sen. Ja... Se meni hiputin hyvin, kuule. Sitten pisteet kotiin. Laipaks ylös. Oletko koettanut koskaan tuolla ohjaimella pelaa normipeli? Millä ohjaimella? Tuolla sun... Ei mulla oikein mitään järkevää. Lintototi. Niin, mut jotain... Mario. En. Mut siis... Se, jos Elite Dangerousi jossain vaiheessa saa aikaiseksi hommata, niin... Ah! Toimii edelleen. Request taxi to gates. Ja mä käytän nyt koska sä oot kärsimätön, niin mä käytän Progressive Taxia, niin mun ei tarvitse lueskella tätä karttaa. Sitten laskeutumisvalot pois, taksivalot päälle ja noin. Musta me ollaan sitten konfattu. Mut joo, havaitsin tossa lennon aikana, että kun mä katson tota Frapsin numeroa, niin ei toi framerate koskaan noussu yli 10. Mikä on? Paljon se on ollut parhaimmillaan? En mä itse asiassa tiedä. Tää on ainoa kerta, kun mä oon seurannut mun framerateja, että mä oon vähäsen konfannut, tai siis modannut tätä. Että... Kyllähän se huomasikin, että tossa oli radiossa aikamoinen lätinä. Ja... Niin ja sit mä lennän vielä keskellä päivää silleen, että on mahdollisimman paljon liikennettä. Muuta. Että katsotaan, mitäs muuta meidän olisi pitänyt konfata tässä vaiheessa. Ei kai mene mitään. Mutta... Että no... Päästiin alas. Ihan onnistuneesti. Melkein. No...
Melkein. Mitä nyt potkut olisi tullut kaikille asianomaisille? No, se on pikkuvika. Kaikki on elossa. Se on pääasia. Niin. Paitsi, että mä käytin tota Max Auto Autobreak asetusta, koska mä en halunnut tulla sen Airbusin perälosterin kiinni, niin tota, noin hyvinkin saattaa olla, että ne olisi räjähtänyt noin meidän renkaat lastuun. Koska se olisi käytännössä tehnyt lukkojarrutuksen. Ja lukkojarrutus, katos paljon, on 139 solmua. 190 vai? 139. Ah. No, ois ne räjähtäneet. Paljon sinulla? 257 kilometriä tunnissa. Niin. Okei, on ne hiukka pikkasen vahvemmat kuin auton renkaat, mutta tota... Joo, mutta kyllä. Ois se ollut mennyttä. Joo. Se on semmonen kohtuuhilpeä videokin Airbus, kun testaisi tota 380 sitä maailman suurinta ja painavinta lentokonetta, niin niiden täytyy tehdä toi lukkojarrutustesti. Joo. Ja sitten ne niinku teki sen ja kaikki meni hyvin ja oli silleen, että joo, ihan hyvin meni. Ja sitten katsoin, että ne lähtee vähän kuumilta ja siinä oli se kamera, joka kuvaa niitä renkaita, niin siihen tulee hengailee pari palomiestä silleen, että katsotaan nyt tapahtuu. Ja sitten yksi niistä räjähtää niistä renkaista. Joo. Ja siis kenellekään ei käy siinä koko jutussa mitään, mutta no sitten tähän ajan päästä toinen räjähtää sinne ja sitten yhtäkkiä koko lentokoneen alaosa on tulessa ja sitten silleen, että okei, mitä se säilytää? Tuli vähän kalliiksi, mutta... Mikä? Huvittaa. Joo, Erkka on piirrellyt monitoriin tussilla, koska meni vähän tabletit ja tietokoneet sekaisin. Siis mulla on niin monesti, mä oon zoomailu paperikuvia sormilla. Mulla ei ole käynyt sitä, mutta mulla oli pitkään, kun mulla oli tässä tablettiläppärissä, missä on kosketusnäyttö, niin siinä on Windows 8. Mulla jotenkin ehdollistui silleen, että jos on Windows 8, niin on kosketusnäyttö. Mikä aiheutti sen, että kun meillä oli töissä semmoinen läppäri, jossa oli Windows 8, niin mä usein rupesin tökkiä sitä sormella ja olin silleen, että miksi se ei toimi? Joo, toi on niin tuttu. Tai no, en mä tietokoneet niin hirveästi ole tökkinyt sormella, mutta niin kuin siinä mielessä, että mä olettaisin, että se toimisi, mutta toi, mä oon niin monesti paperikuvia zoomailu sormilla, että kun haluan paremman lähikuvaa. Joo, sitä mulle ei kyllä tapahtunut. Mut niin, muuten Windows 10 oli vielä semmoinen hauska juttu, että kun jotkut valittelee sitä, että jos ei säädä niitä oikein niitä yksityisyysasetuksia, niin siis mikrofoni kuuntelee sua. Joo. Niin tää on hyvä, kun mulla ei ole yhtä ääniajureita, niin mulla ei ole mitään huolta siitä. Mä joka päivä käyn katsoa Acerin tukisivustolta, että joks on Windows 10 ajurit? No ei oo. Sun pitää ottaa aina se puhelin, tai siis se läppäri mukaan, kun sä menet paskalle. Miksi? No, hyvä sisältöä niille. Niin, sit kun mä saan ne ajurit. Niin. No en mä oo niin äänikäs. Katon. Naiset ei käy paskalla ja ne piereskelee kukkasin. Niin. Niin se on. Taas vähän frame rateit kateissa. Mut kuten huomasin, niin lennon aikana niin ei se haitanut mitään. Kyllä sitä tietysti olisi sellainen mukava, jos tämä pyörisi vaikka 60 freimiä sekunnissa. Mitä niin kuin koneen tehot kyllä riittäisi, mutta... Se olisi sitten siinä, ovi auki. Seuraavaksi mua kiinnostaa tietää, kuinka iso tämä tallennusfaili on. Meillä on vielä lopetettu. Ai niin, sulla on puolen tunnin konfailu tässä vaiheessa. Ei tässä kestä enää niin kauan. Mutta tota... Täytyy tää sammuttaa. Onko pakko?
Minkä takia tässä ei voisi olla vähän niin kuin autossa, että vaan yksi nappi? Tai kääntää vaapaimen nollaan. Kaikki sama. No, kyllä toi melkein oli sellainen toi nappi. Kun laittaa noi moottorit pois päältä eikä ole apua päällä, niin APU:ta päällä, niin tää aika nopeasti tässä loppuu batterit. Kaikki pois. Eikä mitään väliä missä järjestyksessä, joten tää on kyllä. No nyt se paiskoi tavarat tällä. Jumalauta. Boring! Mut joo, kyllä tää avars mun katse niinku ajatusta tästä simuloinnista sen verran, että en näe koskaan lentää simulaattorilentokonetta. Joo, kyllä tää tiettyä asiasta innostussa vaatii. Todella. Mä olin jo siinä Kerbal Space programmissakin jo sillä lailla, että wow, tästä täytyy olla aika niinku. No mut hei! Me ei olla vielä edes pelattu Orbiteria. Hetkinen. Noin. Mä oon nähnyt sen Orbiterin. Se on. Okei. Se oli semmonen. Haluatko sanoa vielä jotain? Ei enää koskaan. Hyvä lento. Mutta hyvä niin. Ei tarvi nähdä toista kertaa. Ei tässä mennyt edes 2 tuntia. Tämä oli oikeasti tosi lyhyt lento. Niin, se oli vaan se alkukonfaaminen oli kyllä aika tuskaisen pitkä setti. Paljon sinulla meni? 35 minuuttia siis, ennen kuin se pääsit ilmaan. No ennen kuin päästi ilmaan, niin jotain sellaista jo. Ennen kuin päästi liikkeelle, niin se oli jotain 25 minuuttia. Joo. Mut hei. Sitten olisi voidettu lentää vielä niinku 22 tunnin lento. Niin, mitäs me nyt lennettiin tunnin lento? Joku tunti suunnilleen meni ilmassa jo. Mutta siinä lähettäkää palautetta podcast.tv. Sisältä löytyy podcastit. Palautetta voi jättää tänne, vaikka YouTube-kommentoiminen onkin paskaa. Joo. Kiitos, sinä kemiin.